Tervetuloa Suomen matemaattisen yhdistyksen vuosikokoukseen, ja kuten tavallista aloitamme vuosikokouesitelmällä ennen kokouksen virallista osuutta. Ja tänä vuonna vuosikokouesitelmän pitää Alex Karrila Åbo Akademista otsikolla Hilamalleen matemaattinen fysiikka, gangstereita ja gloria. Alex, ole hyvä. Kiitoksia paljon kokouksen järjestämistä ja muustakin yhdistyksen toiminnasta ja kutsusta tietenkin minun puolesta. Täytyy ensin aloittaa huomautuksella, kun Petri siitä ystävällisesti sanoi, että en siis halua sanoa, että kukaan kollega on gangsteri, että tämä gangsterihuumori selvinnee tässä puheen aikana. Tämä puhe ei tule koskemaan juurikaan mun omaa tutkimusta. Tässä tarjoan pari niin kuin linkkiä siihen, mutta mä oon yrittänyt ottaa tämmöisen yleisemmän näkökulman. Eli tässä mä oon asettanut itselleni pari tavoitetta. Yksi asia on se, että kun tämä Hilamallien matemaattinen fysiikka, niin sinne mahtuu aika monenlaista matematiikkaa, niin että ainakin saisin pikkusen sanottua tästä, että mitä eri matematiikan alueita sinne menee ja minkälaisia ideoita, esiteltyä niitä vähän. Ja sitten toiseksi niin esiteltyä vähän sitten niin kuin tärkeitä edistysaskelia, mitä niistä on tullut, koska se nyt voidaan, tietenkin edistysaskelta ei ehkä voida objektiivisesti mitata, mutta kai nyt voidaan olla yhtä mieltä tämän esitelmän jälkeen ainakin, että semmoisia on tapahtunut. Ja viimeiseksi, niin kuin tässä nyt vihjasin, niin tämä on aika aktiivinen ala Suomessa, niin yksi minkä mä niin kuin otin henkilökohtaiseksi tavoitteeksi tässä on, että sitten myöskin nostasin näitä mun kotimaisia kollegoita vähän esiin ja näyttäisin, että minkälaista hienoa ja monipuolista aktiviteettia meillä on täällä niin kuin läheisiltä aloilta. Mutta sellaista, eiköhän aloitella. Eli ennen kuin päästään puhumaan hilamalleista, niin haluan terottaa, että mitä tarkoittaa sanaa hila, koska sillä nyt on monta merkitystä eri matikan aloilla. Mulle se tarkoittaa RN:ään upotettua verkkoa, joka on jollain tavalla tarpeeksi säännöllinen, eli tämä nyt ei ole ihan matemaattinen määritelmä, mutta esimerkiksi nyt mikä tahansa, vaikka R2 Z2 siirtoinvariantti verkko, niin hyvällä omalla tunnolla voi sanoa hilaksi. Tuossa nyt on muutama tuommoinen silmään miellyttävä hilarakenne. Okei, ja mitä sitten tarkoitan hilamallilla? Tämä on valitettavasti vielä vähemmän matemaattinen määritelmä, mutta sillä mä tarkoitan tämmöistä ajatusta, että jotain satunnaisilmiötä yliyksinkertaistetaan vähän jonkinlaiseksi malliksi niin, että tämä jatkuvan geometrian sijaan katsotaan tämän hilan diskreettiageometriaa ja sitten vieläpä, että yleensä ainakin halutaan, että ne vuorovaikutukset tapahtuu jotenkin sen hilan kaarien yli pelkästään. Eli tämä niin kuin sanoin, ei ole matemaattinen määritelmä, katsotaan ihan kohta esimerkki, joka tulee olemaan Isingin malli. Tässä on jo simulaatiokuva Isingin mallista, eli siinä yli yksinkertaistettuna simuloidaan ferromagneettisen aineen paikallista magnetisaatiota, niin että ajatellaan, että sillä on vain kaksi mahdollista suuntaa, ylös tai alas. Tässä kahdella värillä, Ruotsin väreillä hienosti kuvattuna. Ja sitten tosiaan tässä Isingin mallissa niin otetaan sitten niin, että vuorovaikutukset tulee vain lähimpien naapureiden välillä. Okei. Eli jotta saadaan konkretiaa, mieluummin melkein niin kuin esimerkin kautta lähestyy tätä hilamallien käsitettä. Ja tämä on varmasti se kaikkien hilamallien äiti. Eli otetaan G, periaatteessa se voi olla mikä tahansa äärellinen verkko, mutta mun tapauksessa, tämän puheen tapauksessa on aina joku äärellinen hilan osaverkko, niin kuin tuossa edellisessä kuvassa oli nätisti tason ruutuhilasta leikattu palikka. Ja tämän mallin tila-avaruus, niin se on tämmöiset magnetisaatiovektorit, eli sitä vektoria sigma indeksoi noi solmut, tämän verkon solmut, ja jokaiselle solmulle annetaan plus tai miinus 1 kuvaamaan sitä, että onko se magnetisaatio ylös vai alas. Ja sen jälkeen sitten malli on mitta tällä tilojen avaruudella, eli ja tämä menee kaikkien tilastollisen fysiikan kliseiden mukaan, niille ketkä fysiikasta tykkää. Eli sinne annetaan tämmöinen potentiaalienergia, joka tässä tapauksessa nyt sitten, niin kuin sanoin, niin vuorovaikutukset lähimpien naapurien yli. Eli sieltä katsotaan kaikki lähimpien naapurien parit, ja jos ne on samansuuntaiset, niin sinne tulee -1 potentiaali tai konfiguraation energia laskee. Jos ne on eri suuntaiset, tulee +1 ja konfiguraation energia nousee.
Ja lopuksi sitten kunkin tämmöisen tilan todennäköisyys on eksponentti tuosta energiasta. Okei. Eli mikä tässä nyt on jonkinlainen intuitio, mitä mä haluan heti välittää, niin tämä energia ja eksponenttifunktio, niin se suosii tuttua kyllä minimienergian valintaa, eli tämmöisiä tiloja, joissa olisi mahdollisimman paljon samansuuntaisia magnetisaatioita. Mutta sitten tässä on kauniisti tai runollisesti sanottuna energian ja entropian kamppailu, eli tämmöisiä tiloja on suhteellisesti aika vähän, joissa on paljon tämmöistä samansuuntaisuutta. Ja semmoisia tiloja, joissa se magnetisaatio on aika kaoottinen, niin niitä on paljon enemmän. Joten sitten kysymys kuuluu, että lämpötilasta riippuen, niin kumpi voittaa, että tuppaako tämä malli jähmettymään semmoisen aika yhdensuuntaiseen magnetisaatioon vai tuleeko jotain kaaosta vai jotain siltä väliltä. Okei. Ja vielä, nyt me tiedetään mikä on Hila-malli, mutta koska kyseessä on tämmöinen tilastolliseen mekaniikkaan liittyvä matematiikka, niin meitä kiinnostaa aina melkein sitten suuren systeemin raja. Eli joskus tätä sanotaan termodynaamiseksi rajaksi, ja mä muistan jostain yliopiston aika alun termodynamiikan kursseilta, että termodynaamisesta rajasta sanottiin, että se on se raja, jolloin systeemiä kuvaa vain keskiarvot, ja sitä tilastollista systeemiä voidaan käsitellä deterministisenä. Mutta tässä puheessa tullaan huomaamaan, että se ei nyt ole ihan sama asia kuin suuren systeemin raja. Eli aina ei suurikaan systeemi sitten näyttäydy deterministisenä. Niin tässä nyt on sitten tämmöistä varovaisuutta terminologian suhteen. En tiedä mikä sitten on lopulta oikea sana. Isoja systeemiä katsotaan, se on ehkä paras. Ja se mitä nyt joka tapauksessa tullaan havaitsemaan, oli se determinististä tai ei, niin tullaan havaitsemaan emergenssi, eli semmoista, että tämä suuren systeemin raja käyttäytyy jotenkin tavalla, joka on aika vaikea siitä mikromallista ennustaa. Eli mä jo sanoin tuosta Isingin mallista, että iso kysymys on, että jäätyykö ne magnetisaatiot samaan suuntaan vai näyttääkö ne ihan kaaokselta. Yleisemmin niin tästä siis fysiikassa tiedetään hyvin, että aineet muuttaa olomuotoaan, ja niin kuin tämä olomuodon käsite ylipäätään, jos meillä olisi 5 vesimolekyylin systeemi, niin meidän on hyvin vaikea sanoa, että onko se jäässä vai höyrynä vai missä tilassa. Eli ylipäätään koko käsite oikeastaan syntyy tästä suuren systeemin rajasta, ja tämä niin kuin kuvaa sitä, että se voi olla aika vaikea sitä mikromallista ennustaa sitten, että mikä on se suuren systeemin käytös. Matematiikan puolella ensimmäinen esimerkki tämmöisestä suuren systeemin rajasta olisi 0,1 light. Eli valitettavasti niin tämä olisi helpoin ja nopein esimerkki faasitransitiosta, mutta valitettavasti mä en tämänkään puheen puitteissa sitä ei antaa muuta kuin tällainen hyvin tämmöisenä kivana kotitehtävä motivaationa. Eli tässä on Bernoulli-perkolaatio. Jokainen tämän ruutuverkon kaari on otettu toisistaan riippumatta mukaan, jollain todennäköisyydellä P. Kolmogorovin 01 laki sanoi, että jos on tapahtuma, jos meillä on riippumattomia satunnaismuuttujia ja on joku tapahtuma, joka ei riipu mistään äärellisestä osajoukosta näitä, niin sen todennäköisyys on 0 tai 1. Eli nyt vaikka jos me kysytään, että onko täällä äärettömän kokoinen tämmöinen klusteri, yhtenäinen alue tässä perkolaatio-konfiguraatiossa, niin se on esimerkiksi tämän Kolmogorovin lain käsittelemä tapahtuma, jolloin sen todennäköisyys on 0 tai 1. Ja erityisesti kun me yhden kaaren todennäköisyyttä, kunkin kaaren todennäköisyyttä P kasvatetaan, niin se jossain vaiheessa tulee pomppaamaan 0–1. Eli tässä on simppelein faasitransitio ja se kiva kotiharjoitus niin on sitten osoittaa, että vaikka tämmöisellä tason ruutuverkolla, niin se ei ole tasan 0 eikä tasan 1 se faasitransitio P, vaan se ihan oikeasti tapahtuu jossain siellä epätriviaalisti siellä välillä. Okei. Eli nyt me ollaan saatu käsiteltyä, että mitä on Hila-mallit ja suuren systeemin rajat, ja me ollaan jossain määrin hyväksytty, että siellä suuren systeemin rajalla on syytä olettaa jotain vähän jännää, mitä ei ihan siitä niin kuin äärellisestä systeemistä heti voi ennustaa.
No, koska tämä Isingin malli on vähän vaikeampi, mutta kaikkien mallien äiti, niin kuin mä sanoin, niin katsotaan nyt sitten Isingin mallia ihan vaan simulaation kautta. Ja mä nyt sitten oon tässä käyttänyt Onsagerin tulosta, onko se tuolta 45 vai mitä, kun Onsager selvitti tämän tason kriittisen lämpötilan, jossa se käytös tulee muuttumaan. Eli katsellaan, kun kasvatetaan verkon tiheyttä, ja tässä vasemmalla on kylmä, ja keskellä on se muutoslämpötila juuri, ja oikealla on sitten lämmin, jolloin tuo magnetisaatio näyttäisi fluktuoivan aika villisti. Ja nyt mä kasvatan tuon verkon tiheyttä. Niin havaitaan, että tämä tosiaan niin kuin jäätyy täällä kylmässä. Ja täällä taas se näyttää aika kaoottiselta. Eli täällä tämmöiset poikkeamat tuosta vallitsevasta magnetisaatiosta on luokkaa vakio kertaa hilaväli. Ja täällä taas niin kuin tämmöiset klusterit on luokkaa vakio kertaa hilaväli. Mutta se keskellä niin havaitaan sitten tämmöinen hyvin mielenkiintoinen ilmiö, ja se nyt ei näytä myöskään siltä, mitä fysiikan kurssilla sanottiin termodynamiikasta, että systeemi on deterministinen ja sitä kuvaa vaan yksi keskiarvo, vaan kyllä tuossa keskikuvassa näyttää niin kuin olevan tämmöisiä makroskooppisia fluktuaatioita ja hyvin satunnaisen näköisiä. Okei, eli summa summarum, niin tässä Isingin mallissa tapahtuu tosiaan tämä olomuodon muutos simulaatiotodistuksen perusteella, ja kyllä ihan vuoden 1945 Onsagerin todistuksen perusteella myöskin. Ja niin siinä kriittisessä lämpötilassa, jossa juuri se olomuodon muutos tapahtuu, niin sitä ei rajoita tämmöinen fuksikurssin termodynamiikan henkinen systeemi, jossa sä vaan pistät numeroita sinne ja ei ole mitään satunnaisuutta, vaan kyllä siinä kriittisessä lämpötilassa tässä keskikuvassa niin hyvinkin näyttää siltä, että siellä on tuommoisia satunnaisia magnetisaatiokuvioita. Ja koska se on tämmöinen skaalaamalla saatu raja, niin silloin konjektuuri olisi, että se rajakäytös olisi jollain tavalla skaalausinvarianttia. Eli nyt kun ollaan näin kauniita kuvia nähty, niin tulee mieleen kysymyksiä, että onko tämä nyt sitten vaan Isingin mallin ominaisuus vai joku yleinen ominaisuus, mitä nähtäisiin tilastollisessa fysiikassa. Ja sitten toiseksi, että kun nyt se fuksitermodynamiikka ei selvästikään pätenyt siinä kriittisessä lämpötilassa, niin miten sitten sitä jatkumorajaa pitäisi analysoida, ei ainakaan deterministisenä systeeminä. Hyvä. Vielä ennen kuin päästään pois tästä introsta, niin on otettava yksi pakollinen mauste tähän soppaan, ja se on konformikenttäteoria. Mä siteeraan Kallea, mun ohjaajaa, joka sanoi, että fysiikka on parasta filosofiaa. Eli mä en mitenkään väitänyt tässä antavani jotenkin oikeutta fysiikan kirjallisuudelle, mutta mä otan sen tämmöisenä filosofointina. Ja tämä muuten ei ole sitten fysiikan tai niin kuin tämä todellinen, sanotaan, että fysiikoilla on kyllä vähän paremmat järkeilyt kuin tämä ensimmäinen, minkä mä esitän. Mutta jos me nyt ajatellaan vaikka tätä Isingin mallin rajaa, niin ensinnäkin, niin jos tässä meidän koko touhussa on mitään järkeä, niin kaikkien järkevien tapojen, joilla me diskretisoidaan se avaruus, eli kaikkien järkevien hilojen, pitäisi tuottaa samanlainen jatkumoraja, toivottavasti. Totta kai on helppo kehittää satunnaismalleja, jotka ei ole vaikka rotaatioinvariantteja, mutta sitten ne on vähän tyhmiä malleja koko touhuun. Okei, eli esimerkiksi rotaatioinvarianssi siellä pitäisi olla, koska jos me sitä hilaa pyöritetään, niin sen järkevyyden, miten ikinä järkevyys määritellään, ei pitäisi muuttua. Ja sitten toiseksi, niin jos skaalaamalla joku raja saadaan, niin sen pitäisi olla mielellään skaalausinvariantti. Tämä on aika helppo uskoa. Totta kai nyt ei mitään, nämä ei ole mitään todistuksia, mitä mä esitän tässä, mutta motivoin sitä, mitä lähdetään tekemään. No sitten fyysikot, tässä on Poljakov vuodelta 1989, hienot hiukset. Fyysikot otti tästä parikin tämmöistä uskonloikkaa kyllä eteenpäin. Eli nämä kaksi edellistä on mun mielestä semmoisia, että jos ollaan jotain järkevää tekemässä, niin niiden pitäisi päteä. Mutta fyysikoilta sitten tuli tämmöinen ehdotus, että jos se nyt on
kiertoinvarianttia, skaalausinvarianttia ja jotenkin paikallisista vuorovaikutuksista tulevaa kamaa, niin kyllähän se sitten pitäisi olla konformi-invarianttikin, koska konformikuvaus on paikallisesti kierto ja skaalaus. Okei, tähän on fyysikoilla vähän paremmat perustelut, mutta se ei ole niin kuin kuitenkaan matemaattinen se tarina. Ja sitten vielä toinen uskonloikka tuli sitten siitä, että sitten ehdotettiin, että sen lisäksi, että meillä olisi vaikkapa nyt sanotaan ylempää puolitasoa itseensä kuvaavien konformikuvausten ryhmä, eli tämä onko se PSL2 tai jotain sellaista, niin mitä jos olisikin vähän laajempi konformikuvausten ryhmä, eli tämmöinen infinitesimaalisten konformikuvausten Lie-algebra, Wittin algebra tai itse asiassa vielä sen laajennus Virasoro-algebra algebra-teoreetikoille täkynä. Eli nämä on nyt sitten ainakin minulle jossain määrin uskonloikkia ja kai sikälikin jossain määrin uskonloikkia, että tässä koko alassa ei olisi mitään järkeä, jos ne olisi täysin matemaattisia väitteitä. Mutta näin päästiin sitten konformikenttäteoriaan. Eli konformikenttäteoria on käytännössä niin kuin kvanttikenttäteoria, jossa useimmiten kun jotain tehdään, niin aloitetaan siitä, että postuloidaan, että on tämmöinen tämän Virasoro-algebran esitys ja sen jälkeen tehdäänkin asiat siellä Virasoro-algebran puolella esitysteoreettisesti. Eli se oli tämä viimeinen ja aika tärkeä mauste tähän sekoitukseen, ja tässä nyt on sitten jo jonkinlainen ajatuskartta, joka ehkä kertoo enemmän musta ja tästä esitelmästä kuin koko tutkimusalasta, koska se on niin iso se tutkimusala, että tuskin kukaan saisi kaikkia ajatuskartan lokeroita hirveän hyvin täytettyä ainakaan, niin että oikeasti olisi siinä ekspertti. No niin, mutta tänne hilamalleihin tulee tältä fysiikan puolelta niin yhtäältä tilastollinen fysiikka ja toisaalta kvanttikenttäteoria. Ja se lähtee ihan näistä klassisista malleista, niin kuin vaikka se Isingin malli, mutta sitten näiden postulaattien kautta, mitä mä esitin, niin päädytään niin sanottuun tilastolliseen kenttäteoriaan, eli sieltä sitten näiden oletusten kautta todetaan, että tämä on nyt sama asia oikeastaan kuin se, että meillä on joku Virasoro-algebra, jota tutkitaan, ja se on sitten sukua konformikenttäteorialle, joka taas on konformi-invariantti kvanttikenttäteoria. Sitten täällä kvanttikenttäteorian puolella, niin mä nyt en ainakaan kauhean läheistä linkkiä näe niin kuin sen yleisempiin kuin nämä konformi-invariantit kvanttikenttäteoriat, mutta sitten ehkä, tai ihan todistetustikin jotkut niiden perturbaatiot niin liittyy edelleen sitten tavallaan tällainen lähes kriittisen pisteen hilamalleihin. Ja sitten tällä matikan puolella niin mä olen ensin pistänyt konstruktiivisen kenttäteorian täältä kulkemaan fysiikasta matikkaan, eli siinä on kysymys siitä, että kun täällä kenttäteorian puolella nyt käytännössä vaan postuloitiin, että meillä on jotain esityksiä, niin konstruktiivisen kenttäteorian ideana on matemaattisesti konstruoida tämmöisiä vaikkapa usein todennäköisyysteorian avulla niin tämmöisiä satunnaisdistribuutioita, jotka sitten olisi näitä kvanttikenttäteorian kenttiä, joilla olisi haluttuja ominaisuuksia. Ja täältä on muuten kovia tuloksia tullut Suomesta viime vuosina. Petrikin voidaan laskea varmaan konstruktiiviseen kenttäteoriaan, ja Antti Kemppaiselta on tullut isoa huomiota saaneita artikkeleita ja muuta, ja valitettavasti niin tämä menee sen verran mun ekspertiisin ulkopuolelle, että mä en sitä nyt yritä täällä sitten tänään tiivistää. No, täällä matikan puolella on tämä mulle tuttu lokero, eli todennäköisyysteoria. Siellä olisi kombinatorinen todennäköisyys aika ilmiselvänä ja raja-analyysit toinen, joka on aika ilmiselvä. Ja raja-analyysit on tietenkin ihan sitä klassisinta todennäköisyysteoriaa sekä fysiikan että tilastotieteen kannalta. No sitten näitä rajoittavia objekteja niin käy ilmi, että sinne pätee stokastinen analyysi varsin hyvin, eli se on siellä tärkeänä, ja satunnaisgeometria, josta mä tulen puhumaan lisää. Ja sitten täällä ei-todennäköisyysmatikan puolella niin kompleksianalyysi liittyy tietenkin konformikuvauksiin olennaisesti, ja
esitysteoria, niin kuin nimesin. Vertex-operaattorialgebroista mä en tule puhumaan tänään, mutta ne on siellä ilahduttamassa niitä, ketkä tykkää VOAsta. Ja aika jännänä mausteena mun mielestä on osittaisdifferentiaaliyhtälöt, koska niitä tulee yhtäältä stokastisesta analyysistä, kuten tietää diffuusioyhtälöitä. Ja toisaalta niitä tulee myös täältä esitysteorian kautta, että kun meillä on niin kuin tämmöisiä differentiaalioperaattoreita, joilla on joku esitys, tai jotka muodostaa jonkun esityksen, niin sitten jos meillä on vaikkapa sitten tämmöinen annihilaatio-ominaisuus, että jotkut tai jotkut operaattorit nollaa jonkun vektorin, niin täällä esityksen puolesta tarkoittaa sitä, että meillä on differentiaaliyhtälö. Ja itse asiassa usein, tai on jopa semmoisia tapauksia, nämä mitä minä ajattelen, niin on semmoisia tapauksia, että samat yhtälöt saataisiin joko stokastisesta analyysistä tai esitysteoriasta. Eli siellä on myös tämmöistä mukavaa yhteneväisyyttä. Okei. Ja nyt päästään tähän gangsterismiin, eli tässä on nyt niin paljon erilaisia työkaluja, että mä tapaan sanoa, että tapellaan gangsterisäännöillä, eli ongelma on annettu jostain fysiikasta ja sen jälkeen on kaikki keinot sallittuja ja katsotaan, että kumpi kaatuu, mies vai ongelma. Okei. No nyt sitten loppupuheen aikana niin mun olisi tarkoitus esittää 3 tämmöistä mulle tuttua, mutta silti melko lailla toisistaan eroavaa lähestymistapaa näihin asioihin. Ja tämä ensimmäinen nyt, älkää katsoko otsikkoa, vaan tätä pientä, on satunnaisgeometrian kautta lähestyminen. Ja tämä on ihan niin kuin, tämä ei ole kombinatorinen, eikä tämä liittyy hilamalleihin, vaan sitä kautta, että toivotaan, että se jatkumoraja olisi tällainen. Siinä tämä satunnaisgeometria on niin kuin jatkumo hommaa. Okei. Mutta heuristin lähtökohta on onneksi täällä mun kotikentällä, eli hilamalleissa, joten mä kerron siitä. Eli monilla hilamalleilla on tämmöinen alueiden Markov-ominaisuus. Miten ikään se suomeksi käännetään? Tilallinen Markov-ominaisuus. Mä selitän sen tässä parilla kuvalla. Eli tässä on lambda-alue, ja siinä on, sanotaan, että meillä on Isingin malli tässä alueessa lambda. Ja tässä vasemmassa puoliskossa me sanotaan, että nämä reunalla olevat on magnetisoitunut ylös, ja oikeassa puolessa reunaa sanotaan, että ne on magnetisoitunut alas. Ja tämä reunaehdon muuttumispiste tässä reunalla, niin ne on A ja B. Ja tästä nyt saadaan sitten Isingin mallia tässä alueessa ja näillä reunaehdoilla kuvaava todennäköisyyden mitta P lambda AB. Okei, ja sitten ei katsota vielä tätä yhtälöä pidemmälle. Eli se, mitä tässä nyt tulee käymään tässä Isingin mallissa, niin sieltä tulee tulemaan tämmöinen iso keltainen klusteri tähän keltaista reunaa vasten ja iso sininen klusteri sinistä reunaa vasten. Ja sitten on jonkinlaista reikäjuustoa ja sitten tulee olemaan tämmöinen reunaehtojen pakottama makroskooppinen rajapinta noiden 2 välillä. Ja sitä rajapintaa nyt mä kutsun eettaksi. Ja tässä vasemmalla puolella tätä Markov-ominaisuutta niin on nyt ehdollinen mitta, niin että me tunnetaan joku alkupätkä siitä eetta-käyrästä, eli tällä lailla. Niin se, että me tunnetaan se alkupätkä, niin se on sama asia kuin, että me tiedetään, että sen vasemmalla reunalla oli nyt tämä keltainen klusteri ja oikealla reunalla oli sininen klusteri. Joten me voidaan oikeastaan unohtaa se käyrä ja ajatella näitä klusterispinejä, jotka me löydettiin. Ja nyt me ollaan oikeastaan saatu tämä Markov-ominaisuus, eli tämä alkuperäinen mitta ehdollistettuna käyrän alkupätkällä, niin se onkin sama asia kuin tämä hyppäävien reunaehtojen Ising-malli tämmöisessä alueessa, josta on poistettu se käyrän alkupätkä, ja niin, että se reunaehto hyppääkin nyt tuossa alkupätkän kärjessä. Hyvä. Ja kaikessa simppeliydessään niin tämä sitten tarpeeksi terävien aivojen kanssa johti aikamoiseen läpimurtoon. Eli Oded Schramm vuonna 1999 kuvaili, että mitkä sitten olisi niin kuin oikeastaan
ainoa mahdollinen kandidaatti monille tämmöisille rajapintakäyrille, esimerkiksi tuossa Isingin mallissa, niin kuin esitin. Eli katsotaan tämä SRAMin lause. Eli otetaan kokoelma todennäköisyysmittoja tasokäyrien avaruudella, niin että sitä indeksoi tämä tämmöinen yhdessä yhteinen alue ja 2 erillistä reunapistettä. Ja kunkin mitan kantaja sisältyy jännekäyriin siinä alueessa A-sta B-hän ja pienellä teknisellä ominaisuudella, johon en puutu. Ja sitten oletetaan, että tällä mitalla on toi edellä kirjoiteltu Markov-ominaisuus. Ja sitten sen lisäksi konformi invarianssi, eli toisin sanoen, jos meillä on konformikuvaus lambdasta lambda-pilkkuun, ja meillä on tämän mitan mukainen käyrä alueessa lambda, niin silloin sen käyrän konformikuva on tämän mittaperheen mukainen käyrä tuossa alueessa lambda-pilkku. Hyvinkin luonnollinen tapa muotoilla konformi invarianssi. Niin nyt näinkin simpeleillä oletuksilla niin saadaan lähes yksi ainoa mahdollisuus, ei ihan yksi ainoa. Eli tietenkin konformi-invarianssin perusteella riittää valita referenssialue, niin otetaan vaikkapa ylempi puolitaso. Ja silloin tämä ylemmän puolitason edustaja kuuluu yksiparametriseen joukkoon mittoja. Ja näitä kutsutaan stokastisiksi Lerner-evoluutioiksi. Mä en tule sitä määritelmää tämän esitelmän puitteissa esittämään, mutta se on ihan eksplisiittinen ja sallii jonkun verran eksplisiittiä laskuja. Täällä on, mä nyt olen Kallelta varastanut vaikka mitä, mutta täällä on joku Kallen simulaatio SL:stä, jonka hän joskus antoi mulle esitelmän käyttöön. Okei, no minkä takia tämä oli niin merkittävä edistysaskel, tämä SRAMin lause, niin se oli niin kuin tämmöinen risteyskohta tai tämmöinen este, että ennen sitä ei oikein niin kuin tiedetty, että mikä olisi sitten se eksplisiittisesti se raja, tai millä sitä rajaa niin kuin kuvaisi eksplisiittisesti. Eli tähän meni sisään nyt kompleksianalyysiä ja stokastista analyysiä ja vähän hilamalleen heuristiikkaa. Ja mitä siitä sitten seurasi, kun tämä lopulta saatiin määriteltyä tai keksittyä, niin tuli hilamallien suppenemistuloksia, ja niistä sitten pystytään tällä SL:n avulla a posteriori sanomaan asioita, jotka sitä hilamallista a priori olisi hyvinkin vaikea todistaa. Esimerkiksi vaikka Hausdorff-dimensio tämmöisille rajapinnoille, niin se olisi varmasti erittäin vaikeaa. Enpä usko, että millekään mallille on todistettu hilamallista, mutta SL:n puolelta se saadaan. Muuta tämä nyt on tämmöinen suomalainen erikoisuus, mutta mä haluan mainita niin sanotut moni-SL-käyrät. Ja ne määritellään, tai ne tuottaa tämän SL:n ja tämän esitysteoreettisen tarinan välille eksplisiittisen yhteyden. Eli siellä tulee tiettyjä diffuusioyhtälöitä stokastisesta analyysistä, jotka on juurikin samoja kuin mitä voidaan myös sit sieltä Virasoro-algebran kautta johtaa. Sitten on lähtenyt kehittymään tämä ala niin kuin hyvinkin villisti tähän imaginäärigeometrian suuntaan, että siellä on sitten, eli imaginäärigeometria tutkii lyhyesti sanottuna sitä, miten SL voidaan kytkeä satunnaisiin kenttiin, gaussisiin satunnaiskenttiin. Ja sieltä löytyy vaikka mitä kytkentöjä näiden kahden vuorovaikutuksesta on saatu sitten aika villejä tuloksia todella paljon, mutta mä en tule siihen valitettavasti tänään ehtimään, eikä se ole ihan mun ominta ekspertiisiä. Okei, mä näen, että kello tikittää, mutta mainitaan nyt, kun otsikossa oli gangsterit ja gloria, niin tässä ei nyt ole gangsteri, vaan gloriaa. Eli Wendelin Werner sai Fieldsin mitalin suoraan siteeraten panoksesta SL:n tason Brownin liikkeen geometrian ja konformikenttäteorian ymmärtämyksen kehitykseen. Eli Werner oli yksi Oded Schrammin ohella näistä ensimmäisistä pioneereista. Ja sitten nyt ihan vastikään niin esimerkiksi tältä imaginäärigeometrian puolelta sitten Scott Sheffield sai tässä kansainvälisessä matemaattisen fysiikan kongressissa niin
tämän Henri Poincaré-palkinnon, ja vielä uudempi on sitten Sheffieldin oppilaan Gwynne New Horizons-palkinto, eli nämä on sieltä semmoisesta sitten modernimmasta SLE-teoriasta. Ja sitten kyllä nyt voi suomalaistenkin kontribuutiota nostaa, eli Kalle ja Eve on antanut 2 ekvivalenttia määritelmää tähän moni-SLE:hen, jonka mä mainitsin. Niin meiltäkin löytyy oma SLE-määritelmä. Jippii. Hyvä. Se oli tämä ensimmäinen näkökulma tähän tutkimukseen, jonka mä halusin esitellä. Ja nyt tullaan toiseen näkökulmaan, joka on kombinatoriikka. Mä huomaan, että kello tikittää, mutta katsotaan, miten paljon mä ehdin puhua omaan rauhalliseen tahtiin. Eli äskeinen oli, jos nyt lähdetään niinku siitä, että me ollaan kiinnostunut niitä hilamalleista, niin äsken puhuttiin sitä jatkumosta ja nyt palataan sinne hilamalleihin, että miten tämä itse asiassa nyt liittyy niihin hilamalleihin. Meillä oli se, että tämä on se luonnollinen kandidaatti rajaksi, mutta saadaanko me sen nyt matemaattisesti todistettua. Tai ylipäätään, miten me saataisiin jonkinlaista konformi-invarianssia todistettua sinne hilamalleille. niin tätä nyt voidaan lähteä eri tavalla tutkimaan. Yksi on just toi SLE ja muu satunnaisgeometria. Toinen olisi sitten tämmöinen fysikaalinen lähestymistapa, eli fysiikassa nyt sitä ajatellaan, että meillä on tämä tyhjiö, tai meillä on ensin tämä tila-avaruus, ja siellä on sitten tämä vakuumivektori 0, ja kentät on operaattoreita, ja se mitä sitten voidaan havaita fysiikassa, niin ne on näitä vakuumiodotusarvoja näistä operaattoreista. Eli fysiikan mukaan niin nämä tämmöiset funktiot, korrelaatiofunktiot olisi se, mikä on niin kuin havaittava suure, ja toisaalta sen pitäisi nyt toivottavasti olla jollain tavalla konformi kovariantti. Toivottavasti, jos meillä on konformi invarianttiteoria kyseessä. Ja se on sitten yksi tapa lähestyä tätä hilamalleen konformi invarianssia, että tutkii jotain tämmöisiä luonnollisia analogioita tälle. Sitten on muita esimerkiksi esitysteoriaan liittyviä tai nämä esitysteoriasta saatavat differentiaaliyhtälöt tai muut. Eli on paljon tapoja ja sitten on eri strategioita, mutta kaikki mitä mä nyt nopeasti tässä esitelmää tehdessä onnistuin muistamaan, niin oikeastaan kuuluu 2 luokkaan. Eli joko niin, että käytetään tämmöistä niin kuin tietynlaista esikonformi-invarianssia, jota kutsutaan diskreettiharmonisiksi tai diskreettianalyyttisiksi funktioiksi, ja ne mä tuun esittelemään ihan just. Toinen tapa, josta mulle tuli mieleen joitain todistuksia, on semmoinen, että jotenkin saadaan joku epäsuora karakterisaatio tälle jatkumorajalle, joka on ehkä pikkusen ad hoc, että se pitää olla sitten niinku just tiettyä hilamallia koskeva, mutta tämmöisiä todistuksia mulle tulee mieleen muutama, ja sitten nämä epäsuorat karakterisaatiot on sitten jotenkin helppo vahvistaa sieltä diskreetistä mallista. Okei, mutta katsotaan tätä tämmöistä niin kuin konformi-invarianssin esimuotoa, joka joskus on näissä hilamalleissa. Eli kaikille on varmasti tuttu, että harmoniset funktiot on konformi-invariantteja, vaikkapa reuna-arvo-ongelmien mielessä, ja samoin analyyttisen funktioiden vastaava konformi-invarianssi on varmaan tuttua. Ja nyt tämä diskreetti harmonisuuden analogia tai muu, niin se lähtee keskiarvoperiaatteesta, diskreettisestä keskiarvoperiaatteesta, eli me sanotaan, että tällä mustalla ruutuverkolla määritelty funktio f on diskreettisesti harmoninen, jos se toteuttaa diskreetin keskiarvoperiaatteen, eli täällä x-ssä sen funktion arvo on keskiarvo näistä 4 naapureista. Ja sitten vastaavasti tämä harmonisuus, niin se on ehkä miellyttävämpi määritellä niin, että sen hilan kiertää tällainen kuin tässä kuvassa, oikeassa kuvassa. Eli silloin sitten se funktion differenssi pohjoisesta etelään on i kertaa differenssi idästä länteen. Ja tämähän nyt on diskretisaatio Cauchy-Riemann yhtälöistä. Okei, eli varsin niin kuin intuitiivisen tapa määritellä diskreetti harmonisuus tai diskreetti analyyttisyys. Ja näistä on sitten niin kuin semmoinen toolkitti, ei mitenkään mahdottoman vaikeita tuloksia siitä, että miten nämä
suhtautuu sit jatkumon analyyttisyyteen tai harmonisuuteen. Et jos nyt otetaan simppeli esimerkki, niin jos me katsotaan diskreetin Laplace-yhtälön reuna-arvo-ongelman ratkaisuja, niin että meillä tiheämmän ja tiheämmän hilan alueet approksimoi mielekkäästi jotain nättireunasta jatkuvaa aluetta, niin silloin ei ole mitenkään mahdottoman vaikea osoittaa, että nämä diskreettiharmoniset funktiot suppenee vastaavaan jatkumon Dirichlet-ongelman ratkaisuun. Okei. Ja mä nyt sitten otin tänne esimerkin, että miten näitä tulee hilamalleissa. Tämä on oikeastaan ainoa, mikä mulla tulee mieleen, jonka saa tällainen erittäin nopeasti esitelmässä esiteltyä. Eli tämä esimerkki liittyy tämmöiseen malliin kuin silmukka pyyhitty satunnaiskävely. Tässä on tämmöinen intuitiivinen määritelmä, että katsotaan satunnaiskävelyä jälleen kerran ruutuverkolla, joka ottaa joka suuntaan askeleen todennäköisyydellä 1/4 lähimpään naapuriin. Ja sitten aina kun tulee tehtyä silmukka tähän kävelyn jälkeen, niin unohdetaan se silmukka ja jatketaan. Ja lopulta sitten saadaan joku tämmöinen yksinkertainen käyrä, jossa ei ole silmukoita. Eli harmaat on näitä pyyhittyjä silmukoita. Ja tätä kun tutkittiin, niin oleellisesti se diskreettiharmoninen observaabeli, niin se on tämmöinen funktio, kun että mikä on todennäköisyys, että tämä kävely, W on niin kuin kävely, walk, ja tämä tau reuna on reunalle osumishetki, niin mikä on todennäköisyys, että se reunalle osuu juurikin pisteessä Z, jos se lähetetään pisteestä X liikkeelle. Eli nyt tämmöinen funktio on diskreettiharmoninen ihan vaan sillä perusteella, että kun me tästä lähdetään se tämmöisestä jostain X:stä liikkeelle, niin se astuu jokaiseen naapuriin todennäköisyydellä 1/4, ja sen jälkeen me voidaan vaan ajatella, että hetki onkin 0 eikä 1. Ja kysytään taas, että no millä todennäköisyydellä se nyt sitten osuu reunalle meidän lempipisteessä W. Eli tämä on aika triviaalisti diskreettiharmoninen funktio, ja mun täytyy nyt kiireen takia ehkä ohittaa nämä Dirichlet-ongelmat, mutta se oli sitten ihan ratkaiseva, kun osoitettiin, että tämmöinen punainen käyrä esimerkiksi suppenee SL-tyyliseen käyrään. Okei, sitten mä vaan mainitsen, että paljon epätriviaalimmin näitä diskreettiharmonisia observaabeleita löytyy muista malleista, eli tämä satunnaiskävely on ylivoimasti helpoin todistaa. Näitä sitten pyörittelisi joitain kymmeniä minuutteja taululla, ennen kuin sen saisi selitettyä. Ja tästäkin on gloriaa jaettu, eli Fieldsin mitali tulisi taas Smirnoville oleellisesti juurikin näistä diskreettiharmonisista ideoista ja niiden löytämisestä malleissa. Ja mä tuun Dyminil-Kopäänistä sanomaan ihan pikkusen tuossa myöhemmin, niin mä nyt sen ohitan. Suomessa tämä on aika aktiivinen ala, nämä tämmöiset niin kuin eksaktiin kombinatoriikkaan nojaavat jatkumorajojen tutkimukset. Tässä nyt on joitain nimiä: David Adame-Karillo, Misha Basok, Kostya Isurov. Minä itse olen tehnyt paljon tällaista, Antti Kupiainen, Kalle Kytölä ja Eve Peltola ainakin. Ja pahoittelut, jos unohdin, ja varmasti unohdin jonkun ekspertin. Ehkä mä nyt sitten ohitan tämän oman tulokseni selittämisen tässä aikapulan takia, mutta tässä nyt on sitten ainakin hikoiltu simulaatioiden eteen, niin saatte muutaman sekunnin ihailla tuommoisia kauniita labyrinttejä. Ja aika edistynyttä siis on nykyään, että tämän näköisiä kuvioita siellä tutkitaan, eikä yksinäisiä käyriä. Okei. Viimeinen lähestymistapa, josta mä nyt kerron erittäin lyhyesti kellon tikittäessä, niin se on tämmöinen perkolaatioteorian käyttäminen. Eli äsken tehtiin tavallaan eksaktia kombinatoriikkaa, ja tässä tehdään ei-eksaktia, vaan epäyhtälöillä enemmänkin. Eli tämä liittyy semmoisiin kysymyksiin, mitä oli tuossa alussa, että ei niinkään tarkastella just sitä kriittisen pisteen käytöstä, niin kuin me nyt oltiin siinä Isingin mallin kriittisessä pisteessä esimerkiksi,
vaan palataan siihen kysymykseen, että no mitä olomuotoja jollain mallilla on. Meillä onkin joku vähän vaikeampi malli kuin Isingin malli. Tapahtuuko siinä minkälaisia olomuodon muutoksia, eli on niin sanottuja epäjatkuvia tai jatkuvia esimerkiksi, ja minkälaisia merkkejä on siitä, että se rajakäytös ei olisi determinististä, eli sitä kutsutaan kriittisyydeksi. Niin tässä tämmöisissä kysymyksissä niin viime aikoina ihan viimeisen alle 10 vuoden aikana on menty aika paljon eteenpäin, ja silloin yksi tärkeä työkalu on se, että otetaan jonkinlainen kytkentä perkolaatiomalliin, ja perkolaatiomallit on tämmöisiä hyvin tutkittuja, ja samalle asialle saattaa olla tosi monta eri todistusta, ja sieltä yritetään sitten alan terävimmät aivot keksiä, että mistä näistä jotenkin joku argumentti yleistyisi esimerkiksi satunnaiskentille. Ensimmäinen tulos, joka mulla tulee mieleen tähän suuntaan, oli tämmöinen tasajakautunut neliöjäämalli ja sen kriittisyys vuonna 19. Ja tämä nyt liittyy sikäli tähän mun aiemmin mainitsemaan Dymyn-Ilkopääniin, että myöskin hän sitten näiden kahden muun herran kanssa tutki Isingin mallia 3 ulottuvuudessa, joka on huomattavasti vaikeampi kuin 2. Ja tietenkin jostain syystä meille se relevantein ulottuvuuksien määrä. Ja siinä he sitten otti tämmöisen niin sanotun random current satunnaisvirta kytkennän tai ekspansion, joka on myöskin eräänlainen perkolaatiomalli. Ja tämä todistus myöskin niin kuin perustui juurikin perkolaatiotekniikoihin, niin kuin, joita sovelletaan sitten muihin kuin varsinaisiin perkolaatiomalleihin. Mä lopetan nyt mainitsemalla 2 omaa tulosta, jotka asettuu juurikin tähän kehikkoon, että niin kuin on jotenkin ei-eksaktisti ratkeava malli, mutta siitä saadaan jotain sanottua epäyhtälöiden avulla, esimerkiksi just, että minkälaisessa faasissa se on olomuodossa. Ensimmäinen tulos on tämmöinen, että otetaan niin sanottu satunnainen Lipschitz-funktio, eli jonkun verkon solmuilla määritelty kokonaislukuarvoinen funktio, niin on 1 Lipschitz, jos 2 naapurin välillä erotus on 0 tai +-1. Eli se on graafi etäisyyden mielessä 1 Lipschitz. Tässä on esimerkki tämmöistä 1 Lipschitz-funktiosta, jolle mä oon ajatellut, että tässä piirrettyjen solmujen ulkopuolella on reuna-arvo 0. Ja erikoistapaus tämmöistä kohtuu uudehkosta preprintistä lauseesta ja nätisti muotoiltu erikoistapaus on se, että tämmöinen tasajakautunut 1 Lipschitz-funktio 0 reunaehdoilla ja tällä tason 6 kulmio-hilalla, niin se on juurikin niin sanotussa kriittisessä vaiheessa tai olomuodossa. Eli hyvin karkeasti tarkoittaa sitä, että me ei niin kuin sitä jatkumorajaa pystytä kuvailemaan jotenkin deterministisenä objektina, vaan siellä säilyy satunnaisuus jotenkin skaala-invariantilla tavalla sinne jatkumorajalle asti. Eli mä en tätä kriittisyyttä nyt formalisoi. Eksperteille se menee 2-pistekorrelaattorien kautta se formalisaatio, mutta en sitä nyt tässä esitä. Ja toinen tulos, jonka mainitsen, niin se on tämmöinen useamman kirjoittajan yhteisartikkeli mun postdoc-ajoilta. Siellä on justikin Dymyn Ilkopään ja Joan Manolescu ja Mendes Oulamara. Ja siinä me sitten katsottiin tätä neliöjäämallia, joka oli ensimmäinen malli, jolla oli vastaava tulos, mutta meillä ei ollut pelkästään se tasajakautunut, eli se on yksi tapaus, vaan meillä on sitten tämmöinen tietynlainen, niin kuin voisi sanoa, tämmöinen satunnaisfunktion jousivoima, että kuinka paljon se satunnaisfunktio haluaa olla litteä, kuinka paljon se vastustaa gradienttia. Ja tästä me sitten osoitettiin, että tämmöinen neliöjäämalli, niin se on myöskin kriittinen, eli samassa mielessä, että yhtäältä, että jatkumoraja ei ole deterministinen tai vähän formaalimmin, että 2-pistekorrelaattorit hajaantuu sopivalla tahdilla. Okei, mä oon jo pari minuuttia yli mulle annetusta ajasta, joten on varmasti aika lopettaa, mutta toivottavasti tässä annettiin pieni tämmöinen kurkistus näihin hilamalleihin ja tosiaan ainakin sitten 3 eri lähestymistapaa, joista yksi oli fundamentaalisti jatkumoa ja toinen fundamentaalisti kombinatoriikkaa ja 3. oli sitten jotain ovelaa epäyhtälöillä jippoilua.
Hyvä. Lopetetaan tähän ja aloitetaan varsinainen kokous.